Moi! Tänään mä ajattelin näyttää teille, miten mä järjestelen mun noi meikkipakit. Eli mullahan on niitä kaksi. Ja nyt alkaa olemaan semmonen tilanne, että musta tuntuu, että mun täytyy pistää molempiin meikkejä. Toinenhan mulla on toiminut niin sanottuna kynsilakkapakkina tai semmosena, että mihin mä heitän vaan kaikki ekstrat, mitä mä en tarvi aina kun mä käyn meikkaamassa ihmisiä. Mutta nyt mulla on semmonen ongelma, että mä oon tosiaan saanut hankittua itselleni niin paljon meikkejä, että ne ei mahdu enää yhteen ainoaan pakkiin. Joten mun täytyy tyhjentää nyt molemmat ja katsoa, miten mä saan ne sinne. Niin tuota noin. Sellaista tänään. Mennään katsoa. Eli tässä on nämä mun kaksi pakkia. Työkalupakkeja oikeesti. Ja tältä ne näyttää tällä hetkellä, eli tosi sekasta ja hyvin paljon tavaraa siis. Aivan liikaa välillä tuntuu siltä. Ja tässä on kaikki mun paletit erikseen, eli ne ei ole ikinä mun pakeissa. Ja mä otin kaikki pois, ihan kaikki pois sieltä pakeista. Ja tuolla ne on tosi kauniisti kaapin vieressä tuollaisessa läjässä. Joten aloitetaan sillä, että mä pyyhin kosteella pyyhkeellä ton mun meikkipakkini, koska sieltä tulee väkisinkin aina jonkinnäköistä ylimääräistä mössöylistä meikeistä. Ja sitä vaan ei voi välttää oikeastaan. Ja sitten leikitään, että mä en tehnyt näin, mä en tiedä saisiko näin tehdä, mutta mulla oli niin paljon kaikkea niinku semmosia pieniä helmiä, mitkä oli jäänyt noihin rakoihin, niin mun oli pakko saada ne jotenkin pois sieltä. Sen jälkeen tässä on nämä tyhjät. Ja mä aloitan sillä, että mä pistän huulipunia tänne. Tähän pakkiin. Mä teen tästä huuli ja niinku loppukasvo paletin. Paletin. En, vaan pakin. Koska mun piti keksiä joku niinku järjestys, mihin nää pistää, että kun on kumminkin niin paljon kaikkea, että joku järki niissä on. Eli mä tein tämmösen pakin, missä on kaikki mun huulimeikit ja sitten pohjustukset ja puuterit ja peiteaineet ja näin edespäin, niin ne kuuluu sitten myös tähän pakkiin. Ja toisen pakin mä sitten omistin pelkästään silmille. Kertoo ehkä siitä, mitä mulla on eniten. Luoja, näitä on paljon. Joo. Ja sitten näissä pakeissa tulee tämmösiä välilaattoja, mitä voi käyttää. Itsehän en käytä tässä pakissa näitä kauheasti, mutta tämmösen pistän tonne huulipunien väliin. Että tulee joku ero, kun mä haluan pistää mun huulikiillot tähän viereen. Näin. Ja noita isompia sit saa tonne keskelle laitettua, niitä isompia. Ne on tosi vaikeita saada sinne ensinnäkin. Tässä mä pistän mun huulikiiltoja. Tuolla oli enemmän semmosia huulirasvamaisia kiiltoja. Jep. Mutta siis tosiaan toi isompi tila, niin senkin saa jaettua. Ja siellä mulla olikin 6 lokeroa, mutta jotenkin musta tuntuu, että se oli vähän liian turhaa. Koska en mä tarvi niin pientä jakamista niille. Kyllä näitä huulikiiltojakin näköjään löytyy ihan mukavasti. Sitten kaikki mun huulten rajauskynät, joita on aivan järkyttävä määrä. Not. Joo, ja tätä mä veivasin tänne varmaan joku 1,5 tuntia. Tätä yhtä palasta. Ja rikoin noita seinämiä vähän, se vaahtomuovi ei oikein kestänyt semmoista rajua. Ja nyt mulla on 2 eri osiota, joihin toisin mä pistän kaikki mun meikkipohjat. Eli nestemäiset meikkivoiteet, puuterit, peiteaineet, mineraalimeikkivoiteet. Olikohan vielä jotain muuta?
Eipä siinä oikein mitään muuta ole enää. Niin pohjustusaineet. Silmä meikin pohjustusaineet. Ja tälle puolelle tulee kaikki poskipunat ja aurinkopuuterit. Tätä poskipunaa en käytä, vaikka se on niin sairaan siisti. Siinä on semmoinen tuputin oikein, semmoinen vanhanaikainen, mutta se vuotaa, joten mä deletoin sen mun meikkikokoelmasta. Näin. Ja tämä on valmis. Voidaan me siirtyä seuraavaan versioon. Ja nämä on tosiaan Bauhausista ostettuja. Eikä maksanut kuin vähän päälle 20. Eli jos haluatte tämmöisen, niin sinne menkää ihmeessä. Ja tänne mä nyt sitten aloitan pistää niitä silmämeikkihommia. Eli kaikki mun kynät, mitä muuta löytyy silmämeikkeihin liittyviä, mä pistän tähän ensimmäiseen lokeroon. Ja näitä kyllä löytyy aika reilusti. On valkoista kajaalia ja ihonväristä kajaalia ja mustaa kajaalia ja kulmakynää ja NYXin Jumbo Eye Pencileitä. Ja sitten mä pistän näitä glitterlainereita tänne ja Chubby Eyelinerin Lumenelta ja H&M Deeplineria. Vaikka mitä. Ja tälle puolelle tulee mun irto luomivärit, Sugar Pill ja sitten kaikki muut vastaavat. Niin niitä mä en pidä tuolla, koska nämä on yksittäisiä nappeja, niin jotenkin musta tuntuu turhalta pistää niitä sinne hyllyyn, missä mulla on kaikki mun luomiväripaletit. Täällä nämä säilyy paljon paremmin. Ja sit noin Grimasin glitterikin mä pistin tälle puolelle. Ja sitten yksittäisiä tämmösiä luomiväritrioja tai isompia nappeja tulee tänne. Ja ripsivärit, ripsen taivuttimet kuuluu tähän lokeroon. Ja sitten tonne keskelle tulee kaikki mun tekoripset, mitä multa vaan löytyy. Näitäkin löytyy varmaan liikaa. Tässä on näitä Seppälän, mitä mä tässä ensin pistän. Ja sitten tulee Madame Madeleinilta tilattuja, siis sivustolta tilattuja ripsiä, jotka on semmosia extreme ripsiä, niin kuin ei todellakaan julkisella paikalla käytettäviin tilanteisiin. Ja Grimassin parit ripset löytyy. Ja lisää Grimasta. Sitten mun mielestä tulee tuo, toi on jostain ihan kaupasta ostettu S-Marketista. Sitten tulee Red Cherries parit ripset ja alaripset ja tietysti liimat, mitä mä käytän ripsiin. Ja tonne tuli semmosia sieniä, millä mä yleensä teen näitä isompia kasvomaalauksia. Terottimet unohtu tuolta, pistän ne sinne ja sitten käyttämättömiä kasvoille tarkoitettuja sieniä. Ja tämä oli tässä tämäkin pakki. Joten kiinni vaan ja näin me ollaan valmiita. Ja tässä näkyy nyt valmiit pakit. Voi että kun on nättiä. Joo, toivottavasti saatte tästä jotain vinkkiä järjestellä omat meikit. Kiitos katsomista. Moi moi!